Millä tällainen Susanna Granlund. Ympärillä on torni. On se ihan huono tuommoinen uppouksen. Niin, sitä pitäisi joka päivä kastella. Kyllä mä eilenkin tätä katselin, se on puolustettu. No, mä en nyt kattonut millaisen siellä terassivierossa on jotain savuspuita. Se on tomaatteja 3 sieltä kuvannasta etelän puolelle. Siitä tyntyristä voisi ottaa ne, kun se on valmiit vihreillä. Menee sinne seinästoisen näet, mikä on tilanne. Vaikka illalla, että onko siis sitä heinäjuppaa harjoittaa? Olisiko se siis nätispuilla? On se aika hurjasta. Silloin täytyy niin taistiloikasti olemaan. Saako se mitä oireissa? Minä olen